Niin. Paitsi, no niin, joo. Niin, me tarvitaan sinne seuraajia, että me voidaan tehdä liveä. Kerran sä tunnevamman. Seurasin. Thank you very much. Tän menee mun varpaat, mutta mä lakkasin. Mäkin haluan varpaa kunnes. Eikö sulla oo? On. Mut mä en osaa lakata, niin ne on vähän ympäri päin kaikkia paikkoja. Tik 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 tik. Tikit hyvä aika, kun epäonni. Oliko sulla joku puuteri? Joku irto. What? Ei mä oon se joulukalenterista. It's so small. Se on myös aika hyvä, meitsi dikkaa siitä. Kyllä sä voit ottaa peiliin. Kannattaa seurata, mutta mä en seuraa, mua ei saa matkia. Mitä? Anime. No ei nyt ihan kyllä. Joo, vittu tänään menot. Mikä päivä tänään on? Keskiviikko? Joo. Joka susta tykkää heikoudet. Antees mulla. Mitkä menot missä on? Ei oikeastaan mitään menoja. Niin me huijattiin. Onks tää sun kulmakieli? Onko sun kaikki sun joulukalenterista? No ei nyt ihan kaikki. Aika paljon. Mihin sä käytät tätä? Niin mä käytän sitä. Näytä sänkypeitto. Okei, mä voin näyttää. Mulla on tämmöiset vaaleanpunaiset lakanat, missä on tämmöistä röyhelöä täällä sivuissa. Kyllä, semmoiset löytyy. Täältä tulee auki jokaisusta. Eikö alla tulla? Mitä sä afkaat? Mä mietin. Mitä mä laitan mun naamaan? Mä laitan puuteriin. Laitaanko tämmöistä glitteriä? No ei laiteta. Minä sä laitat tätä? Mä en tiedä missä se on, mutta siis pistä vaikka tolleen. Mä ylös pistä sitä. Kun minä pistän tätä aina. Kauniis, kiitos. Minä en kauhean pitelen tätä. Kiitos, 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 kiitos. Tästä ei tullut mitään mun tyliunelmaa, mutta se, että kun mä en uskalla laittaa niinku liikaa.